tatuointia tai lävistystä hankkeessasi, sinun kannattaa kääntyä meidän puolelle. Vuosien työkokemuksella teemme tatuoinnit joko valokuvan, mallikuvan tai jopa mielikuvan perusteella. Tatuojamme voivat halutessasi suunnitella tatuointisi sinun toiveiden mukaisesti, pienintä yksityiskohtaa unohtamatta. Koosta riippumatta jokainen tatuointimme tehdään alusta loppuun ammattitaidolla puhtaissa olosuhteissa. Sen takana on tuhansia tutkimustunteja, alansa huippuasiantuntijoita. Se on yhdistelmä huomispäivän teknologiaa, ennaltaehkäisevää turvallisuutta, nopeutta. Se suunniteltiin sinua ja perhettäsi varten. Sinua ja perhettäsi varten. Lääkärikeskus Minerva. Palloirrat kohtasi sunnuntaina TPV:n Tampereelta. Sarjataulukossa tamperelaiset olivat 3 pistettä Iiroja edellä 5. sijalla. Ottelu oli uuden päävalmentaja Harri Virtasen 2. kotipeli, eivätkä Iirot ole hatinkoon menossa hävinneet vielä kertaakaan. Pelin ensimmäinen puolisko oli tasaista vääntöä lähinnä keskialueella, eikä kumpikaan joukkue saanut mainittavasti vaarallisia maalipaikkoja. Molempien joukkueiden puolustus pelasi ilman riskejä, etenkin Iirojen alakerrassa pallot siivottiin varmasti pois omalta alueelta vaikka yli rajojen. Toisen puolien alusta vierasjoukkue otti peliä enemmän haltuun ja painoi palloa kohti Iirojen maalia. Kotijoukkueen hyökkäyspeli jäikin vielä ensimmäistä jaksoa vähäisemmäksi. 60 minuutin kohdalla TPV siirtyi 0-1 johtoon pilkulta, kun Vasile Martsis kaatoi Mohamed Koroman rangaistusalueella. Rankkarin laukoi varmasti sisään Teemu Smets. Iirot haki kuitenkin sisukkaasti tasoitusta ja Hati käskikin joukkuensa nostaa prässiä ylemmäs sekä muutti puolustuksen 4 miehen linjan 3 alakerraksi. Tiukan taistelun tiimellyksessä Iirojen Miika Pertola sai 82 minuutin kohdalla ottelun toisen varoituksensa ja joutui jättämään kentän punaista korttia katsellen. Painostus vajaamiehisenkin tuotti lopussa tulosta, kun Iiro Aallon vaparin jälkitilanteesta Juho Patola kaadettiin rangaistusalueella lisäajan 1. minuutilla. Kapteeni sijoitti pallon varmasti maalin pilkulta tasoittain ottelun ja vahvisti samalla otettaan 2. maalipörssin kärjessä. Lopun tiukat tilanteet kuumensivat myös tunteita niin kentällä kuin kentän laidallakin. Päätuomari Jesse Virtanen lähetti 2 vierasjoukkojen valmennusportaan edustaja katsomoon viilentämään tunteitaan. Ottelu päättyi 1-1 lukemin ja Iirojen vahvat otteet Hatin johdolla jatkuvat edelleen. Pato, erittäin tiukka tasainen vääntö takana. Millaiset fiilikset sulle ja matsista? No onneksi saatiin se 1 piste, että vajalla päästiin tasoihin. Vähän jalkapaino kaikilla, että ei oikein ollut niin hyvä peli, mitä muutama edellinen peli on ollut. No näkyykö siinä hiukan turhautumista tai väsymystä tuossa peli loppupuolella? No en mä turhautumisesti jää. Että hyvin taisteltiin, vaikka me vajalla jäätiin ja saatiin tosiaan se maali, mutta sitä väsymystä näkyi siinä kyllä joka jätkällä. Mutta silti asenne oli mun mielestä tosi hyvä läpi peliä. Taisteltiin kyllä, mutta ei ehkä ihan jalka riittänyt. Oltiin hiukan jäljessä. No kerro hiukan tuosta tilanteesta ja sun maalista tuossa lopulla, mikä ratkaisi tasapisteet. No, siinä oli pallo jaloissa ja mä olin just vetämässä ja kaveri työnsi mun siitä maahan. Pisti vaan rankkari sisään. Ei siinä. Oliko huutomyräkällä jotain vaikutustuomio? En mä tiedä. Voi olla, että se aina vähän tuomari, kun oli kaverillekin viheltänyt rankkari, niin sit kun tarpeeksi huutaa, niin tulee meillekin. No nyt koutsi on vaihtunut ja tämä oli nyt 2. kotipeli uuden koutsin kanssa. Miten joukkue kaikki energiat ja muuta muuttunut nyt uuden valmentajan myötä? No kyllä se ehkä siellä henkisellä puolella tuli sit muutos, että huomattiin, että seuraajohto halusi muutosta, niin silloin pelaajienkin on pakko näyttää, että muutosta on tultava sitten muuallakin. Kyllä sitä on tullut ja asenne on ollut iso ja sitten tietysti kun 3 vahvistusta tuli takaisin, niin sekin on vaikuttanut tuolla ja kaikki on ottanut nekin ilomieli pojat takaisin joukkueeseen, niin henki on vaan kohonnut. No se varmasti tiedetään, niin mikä linja tuolla toimistolla on ollut, pelko oli tippumisesta. Nyt sarjapaikka varmistettu. Kuinka iso pitkä linja iirolaisella sulla on merkitys, että nyt on sarjapaikka varmistettu ja 2. ollaan ensi kaudellakin? No se on todella iso merkitys, että kyllä eilen iso kivi tippui sydämeltä, kun varmistui se, kun Hämeenlinna hävisi. Että ei täällä Raumassa saisi ikinä pelata putoamista vastaan, että se on, ei saisi vaan.
Vaikuttiko se tämän päivän peli jotenkin? No en mä usko, että kyllä me ollaan linjattu tavoitteeksi se, että me ollaan viiden joukossa ja saadaan ensi kaudessa yksi tärkeä kotipeli lisää. Et kyllä meillä vielä tässä panosta on. Et ehkä mä olisin odottanut vähän helpottuneempaa se peli oli, mutta tosiaan jokaisella näytti vähän jalka painavan tänään, mutta et kyllä edelleenkin asenne on tosi hyvä. Ja sillä asenteella mennään kauden loppuun asti. Kyllä. Kiitoksia, tsemppi seuraa peli. Kiitos. Ihan pikku hetki. Nyt tarvitsis vähän apua. Kokeilis nyt. Morjes. Rauman kohdeturve, Jari Hevonkoski, terve. Olisiko aika kohdistaa huomiosi turva-alan asioihin? Me koulutamme vuosittain eri alojen ammattilaisia niin tuli- kuin turvallisuutta vaativiin työtehtäviin. Meiltä saat tiukan tietopaketin aina pykäläviirakosta keskeisiin vaaratekijöihin ja niiden torjuntaan. Meillä myös turvalaitteiden myynti, asennus, riski- ja turvallisuuskartoitukset. Korin, yrityksen ja vapaa-ajan turvallisuus, kamera, kulun, rikos- ja hälytysjärjestelmät, tulityövartioinnit. Otahan yhteyttä. Tiukka taisto takana, erittäin tasaista vääntöä. Millaiset fiilikset matsista jäi? No tietysti semmoisen suht hyvät fiilikset, kun noustiin tasapeliin tuossa lopussa, että saatiin kuitenkin yksi piste. Oli molemmilta joukkoilta erittäin tiukka puolustus, tai ensimmäinen paitsiokin viheltäen vasta joskus 55 minuutilla. No joo, näin oli. Ja oli vähän sekava peli kyllä, täytyy sanoa, että ei saatu oikein sitä omaa peliä nyt sujumaan. Ehkä se oli sitten sitä TPV hyvää puolustamista. Martsis otti kortin tuossa rankkarialueella. Mitä mieltä sä olit tilanteesta? Niin sitä pilkkujutusta vai? No ei se tietysti hyvä ole. Mutta että, no ehkä se oli sitten semmoinen sen arvoinen tilanne. Martsis vanhana pelimiehenä katsoi, että näin nyt tässä. Virtasen ilme kertoi jotain muuta. Meinasko porukalla tuli vähän väsy tuossa? Näytti hiukan siltä, että semmoiset kaksintaistelutilanteet ei jaksettu lopussa enää pistää sillä lailla itse likoon, mitä ensimmäisellä puoliskolla. No en mä tiedä, tämä koko peli oli vähän semmoinen, että jos me verrataan sitä maskupeliä, okei, vastustajakin oli varmasti parempi kuin masku, mutta että oltiin vähän niin kuin, ei nyt sano myöhässä, mutta että vähän niin kuin sytytysjäljessä, että olisi pitänyt kaikissa kaksinkamppailuissa ja tilanteissa olla vähän enemmän hereillä. No voiko silloin olla jotain vaikutusta, että nyt ennen peli varmistui se, että sarjapaikka on varmistettu, että oliko vatsat täynnä? No mä luulen, että sillä on, vaikka tietenkin sitä nyt itse lähtee ja pojat lähtee pelaamaan täysillä jokaista peliä, mutta eihän tämmöinen niin kuin pakkovoiton paikka oli pois tästä, että sarjapaikka oli tosiaan varmistunut ja ehkä se sitten tuolla alitajunnassa vaikuttaa, että ihan sitä yrittämistä ja siinä pelihetkessä elämistä ei ollut, mitä tässä nyt on edelliset pelit ollut. No tappiottomia otteluita, sarja jatkuu sinulla päävalmentaja, se on varmaan tärkeää ja mieltä lämmittävää. No se on ihan mukava tietysti, että näin jatketaan, siihen pyritään kauden loppuun asti. Ei mitään, kiittiä, tsemppi seuraavaksi. Kiitoksia. Niil Hautala, keskikenttä. Nippe tai nipuli? No jalkapallo oikeastaan. Pienestä saakka tykännyt pelata futista, niin sit se oli luonnollinen valinta.
Zidane ja Xavi. Kaikki nämä vanhat liigapelaajat, ketä tässä on pelannut Iirois. Sellaiset, mistä tulee hyvä fiilis. Hyvä ruoka, rentoutuminen ja hyvä alkulämpö. Maajoukkueen leirit ja miesten eka peli. Tulkaa kesällä katsoa futista, niin tulkaa kannustaa meidät voittoon.